Morjesta! Tässä ajattelin esitellä yhden iltaharrasteen, mikä syö aikaa näiltä muilta mukavilta harrasteilta myös. On tuota tämmönen pieni peltohomma mulla täällä. Niin kuin näkyy, niin tuota näillä pelloilla ei ole hetkeen traktori käynyt. Niin. Nyt sen tuota on vähän ruvennut mönkiä uria raivaamaan tänne mun pelloille, että saa pikkusen laajennettua ja vähän erilaista meininkiä, rataa tehtyä mönkijöille tämän uran tuota viime kesänä sain tehtyä. Tänne on tuota tullut uusia kasoja jo. Kasoja tämmöstä hakepuuta. Polttopuu lämmitys meillä on, mutta toivottavasti jollekin kelpaa hake, mitä näistä pajuista ja muutamista koivuista tulee. Sitä tulee paljon. Köykäsempiäkin sahoja mulla olisi tähän risusavotta hommaan, mutta ajattelinpa ottaa tämän metsurisahan tosiaan kestotestiin oikein. Meillä on kyllä sahattavaa tänä kesänä on. Jos vaan into pysyy tämmöisenä, mitä se nyt on ollut. Että melkein joka ilta käynyt sahailemassa täällä. Tuosta tosiaan uusi reitti lähtee tuonne päin ja se kiertelee sitten vähän sinne sun sattuu. Ja katsotaan, jos naapuri poika tulee kaivinkoneella vähän tekemään esteitä siihen. Eipä siinä. Pistetään koneet tulille ja aletaan hommi. Jomapaalle terveisiä.